Ja sitten on sellainen asia, mikä tulee ottaa huomioon, että mikäli me muuntaisimme esimerkiksi maailmanlaajuisesti meidän mittayksiköt metriseen järjestelmään, niin me hukkaisimme sillä muunnoksella sitä tärkeää tietoa, mitä näillä vanhoilla mittayksiköillä on pyritty säilymään ja tuomaan esille. Totta kai suhteet säilyy sellaisinaan, mutta edellisessä luennossa puhuin, että numerot ovat eräänlainen viestin tuoja ja viestin säilyttäjä, niin ne hukkuisivat. Meillä olisi silloin uusi järjestelmä käytössä ja se muistijälki olisi pyyhitty sillä pois. Sen takia on tärkeää mielestäni ylläpitää ja muistuttaa ihmisiä siitä, että mitä näiden takana on. Romos, mä esitin myös sellaisen asian, että kuuluvulla 108, niin silloin erityinen suhde maapalloon. Eli kuu on nimittäin kerran kuukaudessa, eli ei meidän kuukausi, vaan kuun kausi, alakuu tai yläkuu, niin se on tasan 108 kertaa läpi mittansa etäisyydellä maapallosta. Ja kuinka ollakaan, se päivä on tänään. Tämä on myöskin yksi niistä. Meillä on selvästikin jokun kuuyhteys näissä seminaareissa, koska ensimmäinen seminaari tuolla Hyvinkäällä, niin se oli superkuu viikonloppu. Ja nyt kuu on mukana tässäkin seminaarissa. Sumerilaisessa epikassa on olemassa lukuisia viitteitä siitä, että sellainen henkilö kuin Tsiusudra, joka oli viimeinen sumerilaisten kuningas, ennen suurta tulvaa hän rakensi arkin, joka oli kuution muotoinen. Ja siinä väitteessähän ei sellaisena oikeastaan ole mitään järkeä. En mä tiedä, voiko kuutio uida veden päällä mahdollisesti. Mutta tällä väitteellä on monta niinku spekulatiivista alkuperää. Ja yksi niistä koskettaa sellaista hienoa aihetta kuin sfäärin kuutioimista. Ja tässä tapauksessa mä esitän, että tämä kyseinen sfääri olisi kuu. No se voisitte kysyä, että mitä tämä niinku tarkoittaa. Kaikista yksinkertaisimmillaan se tarkoittaa sitä, että kuu nähtiin taivaalla symbolisesti eräänlaisena arkkina. Koska monessa muinaisessa perinteessä oli tieto maapallon eräänlaisesta syklisestä tuhoutumisesta ja sitten maasta erillään oleva kappale, tässä tapauksessa pyhä kuu, niin se oli arkki, missä pystyttiin säilymään tietoa. Se oli jonkinnäköinen, mikäli kaikki tuhoutuu, niin me saadaan se tieto täältä näin symbolisesti. Tätä voi spekuloida myöskin huomattavasti rankemmin, että mikä merkitys tuolla kuutiolla on, mutta se johtaisi ehkä täysin hörhöilyyn ja sellaiseen tiedon tallennusteknologiaan, mitä tänä päivänäkään ei ole vielä olemassa. Niin pysytään tässä, mikä on niin kuin todistettavissa sumerilaisesta epiikasta. Kuu nähtiin kuutiona ja arkkina. No nyt kun me tiedetään, että kuu ja kuutio kulkee käsi kädessä, niin herää sellainen mielenkiintoinen kysymys, että miksi suomen kielessä kuutio ja kuu on edelleen samaa sanajuurta? Onko meidän kieleemme piilotettu jonkinnäköinen sanoma, jonkinnäköistä esoteerista symboliikkaa, jotakin, mitä on haluttu tallentaa? Koska suomen kieli on yksi kolmesta löytämästäni ainoasta, jossa tämä toimii. Toinen kieli on arabian kieli, sekä sit, mikä on ollut niin kuin Mesopotamian alueella ja niiden kielien vaikutuksen alaisena pitkään. Ja sitten meillä on Etelä-Amerikassa Rio Brancon lähistöllä sellainen kuin arikapuukieli, jota tällä hetkellä puhuu enää kaksi ihmistä maailmassa virallisesti siis äidinkielenä. Ja kielissä niin tuo noin. Arabian kielessä kuu on kuomar sekä sitten arikapuukielessä se on kuupa ja sitten meillä on suomen kielessä kuu kuutioituna. Mielenkiintoinen yhteys. Kufun suuri pyramidi, se on täydellinen replika meidän maapallomme pohjoisesta hemisfääristä. Ja se mikä siinä on omituisinta on, että se on suhdeluvulla 1 43 200, mikä me ollaan opittu, että toistuva pyhä numero. Se ei ole missään määrin satunnainen tämä näin suhde. Ja me itse asiassa pystymme tieteellisesti todistamaan
tämän suhteella, että muinaiset kansat ja pyramidin rakentajat tiesivät meidän planeettamme muodot ja mitat.